Louhitko vielä bitcoinia vanhaan tapaan? Vai vielä pahempaa, ostatko sitä pörssistä ja toivot, että hinta nousee? Entä jos laitteesi louhisivat automaattisesti tuottoisimman kryptovaluutan? Hashnet muutti pelin säännöt. Otamme käyttöön oikeaa fyysistä laitteistoa rakentaaksemme henkilökohtaisen louhintaimperiumisi. Käytämme 4 erilaista uusinta korkean suorituskyvyn louhintakonetta, jotka on kytketty suoraan maailman parhaisiin louhintapuuleihin. Emme louhi bitcoinia sokkona, louhimme 6 eri kryptovaluuttaa. Oma tekoälymme, Alpha Engine, skannaa markkinoita 24/7 ja louhii tuottoisimman kryptovaluutan. Jos bitcoin tuottaa $7 kello 10, louhimme bitcoinia. Jos Bitcoin Cash nousee $9 kello 10.15, Alpha Engine havaitsee sen ja vaihtaa välittömästi Bitcoin Cashin louhintaan vain 12 millisekunnissa. Tulos? Ansaitsit juuri 28% enemmän voittoa. Louhimme tuottoisimmat kryptovaluutat ja muunnamme automaattisesti jokaisen sentin puhtaaksi bitcoiniksi, joka lähetetään suoraan lompakkoosi 8 tunnin välein. Saat merkittävästi enemmän bitcoinia rahallesi. Siksi louhinta on paljon parempi vaihtoehto kuin ostaminen pörssistä. Hanki laitteistosi jo tänään, sillä me louhimme sitä, mikä on